uusi vuosi. Rukoilemme. Jumala, nyt vuosi päättyy ja uusi vuosi alkaa. Kiitämme kaikesta hyvästä, mitä olet antanut meille. Kiitos rakkaudesta ja ystävyydestä, terveydestä ja voimista. Sinun eteesi me tuomme myös vuoden pettymykset, kivun ja kuoleman, surun ja kaipauksen. Kiitos, että olet kanssamme myös silloin, kun on vaikeaa. Avaa sydämemme ottamaan vastaan uusi vuosi sellaisena, kuin annat sen meille. Amen.